Vares. Jussi Vares. Sähän on nykyään tommonen yksityisetsivä. Mulla olisi hommia. Hyppäät autos ja päräytät Poriin. Mikä keikka tää on? Haluutko tietää vai? Haluu. Sua epäillään murhasta. Se raato löytyi vasta maaliskuun lopulla, kun lumet alkoi sulla. Siksi sä oot täällä. Etit syyllisen ja hommaat mun rehellisen käytettyjen autojen kauppia maineen takaisin. Mihin sä muuten pyrit? Mua alkaa vituttaa sun naama. Mua se on vituttanut jo 20 vuotta, mutta minkäs teet? Sä tiedät asioista, joista mä oon kiinnostunut. Mitä täällä tapahtuu? No mitä? No niin, nyt se on palkanut jonkun yksityisetsivä. Niin, alkoi heti muutakin kysellä. Se olisi tullut täytä rajas jo kauan aikaa sitten. Nyt se on kato ihan myöhäistä. No miksi ne sua epäilee? Mä en oo oikeesti tyttö. Onks kukaan koskaan kertonut sulle, että sulla on todella mielenkiintoinen perse? Hei. Tää on Pori. Mikä vittu teitä porilaisia oikein vaivaa? Noista sun turinoista se ei oikein auennu mulle, että kuka sen loppujen lopuksi tappaa.